Näitä hetkiä on odotettu. Liigakauden 8 parasta joukkuetta on jäljellä ja... Ei toivottua tulosta. Kiekko pysyy kuin edelleen Kalpalla. Nyt on paikka ja siellä on ensimmäinen maali. Kyllä, siitä lähdetään muuten sitten päädystä ulos. Räsäsen aivan poika ottaa ja sitten helättää ja kävikö? Kävi tolpassa kiekko, kävi tolpassa. Ei syöttö paikkaa, tulee itse paikkoinen pelaamaan edustalle. Jatko löytyy ja kyllä löytyy ja Ikonen päättää sen. Pelikanssila nyt tämä kuuluisa momentum ja sinne menee. Kerran yrittämään kääntömaali edustalle Rissanen. Siinä se paikka tuli, Räsänen ilmasta ohi, vielä tulee yksi laukaus, Aatanen, mutta ei ehdi enää. Niin kuin kuulette, tunnelma Niiralla Montussa on virittäytynyt kyllä lähestulkoon äärimmilleen. Yleisö on noussut seisomaan, kun kotijoukkue saapuu jäälle. Rissanen mukana, Blatt puolustaa häntä vastaan, siinä on!